No niin, koneurakointi Oja-alalta Aku tässä ja sulla on pikkusen jo kokemusta puskuvaunusta. Nyt ajettiin hakeetta ja oot ajanut rehua. Ehkä tärkeimmät kysymykset, mitä meiltä myyjiltä aina kysytään, niin minkälainen ero kippivaunuun? Jos ajatellaan nyt vaikka hakehommassa, niin teillä oli kippivaunua ajossa, niin minkälaisia eroja? Kyllä tuossa meilläkin, kun on matala vanha rehusiilo ja karjalato, niin kippikärryllä sinne mahtuu nippanappa kippaahan, mutta tuossakin jouduttiin kippikärryn jäljiltä lykkää ensin vähän hakeetta siiloon ja sen jälkeen lykättiin puskuvaunulla, niin ei tarvinnut miettiä, että onko siellä vähän hakeetta toisen renkaan alla, että kun kärry on kallella, niin muuta kuin puski ulos ja sen pystyy yhteen kasaamaan sinne edellisen kasaan perähän työntää ja se työnsi jopa korkean keo sinne, että ei tarvitse kyllä siivota sen jäljiltä. No sitten mitä tätä niin puskuvaunua eniten menee rehua johon ja sä oot nyt ainakin muutama otteeseen ajellut sillä myös rehua, niin miten siinä? Siinä ehkä se tiivistäminen tulee suuremmin vielä niin näköisälle. Joo, mutta kyllä sitä mahtuu enemmän sitä rehua kyytiin, kun sitä pystyy tiivistämään. Ja varsinkin sitten jos on joku pelto, joka ei aivan meinaa kärryyn mahtua, niin se on se viimeinen konsti, että tiivistetään, niin sitten se pelto tulee valmiiksi ja silippuri pääsee lähteä seuraavalle lohkolle. Pystyykö tällä kokemuksella suosittelemaan meidän vaunua? Pystyy. Ei siinä ole, se on erittäin hyvä vetää kyllä niin tiellä ja vankka rakenteinen ja varmasti pitkäikäinen. Että ei tällä hetkellä löydy moitteen sijaan. Kyllä, ei mitään. Yhtiömme kiittää. Kiitos. Palataan siihen. Eli tässä näkyy nyt se, että tosiaan takana on puskuvaunun tekemä läjä, mikä tulee tosi hyvin yhdelle paikalle. Kippivaunulla kun toi aiempia kuormia, niin siinä huomasi eron, että joutui kauhalla siivoamaan täältä pitkältä sitten tavaraa tuonne läjähän, niin se on kans niin puskuvaunu yksi selkeä etu, mikä tuossa kuskilta tuli huomanneeksi.